kun tosiaan on monta päivää tullut käytännössä otettua lepoa ensinnäkin ja sitten vaan makoiltua. Yhden video on tehnyt, blogia on päivittänyt, niin aikaa on aika paljon ja vähän pitää keksiä jotakin tekemistä, niin yritän näitä videoita tehdä. En nyt näin kovalla tahdilla, ehkä ei kannatakaan, että kiinnostus pysyy yllä. Mutta yksi oli tämä mikrofoni-asia edellisestä videosta. En tiedä, onko katsonut vielä, niin vähän kyllä heikkotasoinen se laatu. En tiedä mikä, onko siinä desibelisäädössä, nyt se on -20. Tosiaan se on se action-kamera, eli tuo 360-kamera, minä kuvasin edellisen videon. Nyt kuvaan taas puhelimella, että tähän on ainakin paljon paremmin tämä ääni tullut. Mutta tämä mikki-asia on yksi, joka on vielä kesken ja harmittaa, että tuohon niistä 360-kameraa ostamaan niin kaikki lisäsysteemit, niin ei ne kyllä vielä oikein ole silleen niin kuin pelittänyt kovin hyvin. YouTube-kanavaan sen verran liittyen, että ajattelin mainostaa. Olen tämmöisiä soittolistoja tänne tehnyt, mikä tarkoittaa, että olen vähän jakanut niitä videoita ihan törkeän paljon, melkein 500, niin olen tehnyt soittolistoja. Siellä on, jos tuossa nopeasti katon, niin ainakin on juoksu, sitten on pyöräily, sitten on Finlandia-maraton, sitten on Insta360-videot, sitten on tämmöinen gadget-lempaimia, sitten on treenileiriltä, eli Font Romeosta, Fuerteventurasta ja Etiopiasta tehdyt, ja sitten on nämä DJI, eli tällä tehdyt videot, niin ainakin tämmöisiä soittolistoja täällä on olemassa. Käykää niitä tsekkailen myös, että siitä voi jotakin kiinnostusta. Ja siis tämmöisiä niin ihan ok, mielenkiintoisia vanhempia videoitakin löytyä. Niin. Eli soittolistat on sitten tämmöinen yksi mainoksen aihe tällä kertaa. Sitten esittelyssä on mun drone DJI Spark, aika vanha, 2017, kunhan tää tuli markkinoille. DC Rainmaker teki tuohon ainakin videon. Tää oli siihen aikaan todella hyvä. Hyvä on edelleenkin koko. Heikkouksia on tosiaan ehkä tää akun huono kesto. Se oli joku 15, jossain vaiheessa ajan kanssa akut heikkenee muutenkin, niin mulla on tässä kaksi muutakin akkua, niin ehkä vajaa 10, ehkä 5 minuuttia tällä hetkellä akkujen kestot. Mutta tällä Sparkilla olisi tarkoitus pikkasen lennellä jotakin kuvaa saada sitten tähän näin ja ehkä musiikkiakin tai jonkunnäköistä selostusta. Tässä on nämä propellien suojat. Tämä kyllä auttaa, jos niinku pusikossa lentää. On tää muutaman kerran tullut alaskin. Ei silleen niin kovin pahasti, että olisi niinku, itse asiassa on tää kerran tai yksi siipin tai tämmönen niinku murtu, niin piti DJI:lle lähettää. Niin, ja käytännössä lähetti mulle uuden tän rungon, uuden kokonaan. Eli tää on periaatteessa niinku aika vähän käytetty. Mutta tosiaan tässä on näitä pieniä puutteita, mikä on yksi on tää akun kesto. DJI ei ole enää hirveästi panostanut sitten tähän uuteen. Sen kännykästä löytyy tämä softa, eli millä tätä käytännössä käytetään. Eli täältä avataan toi DJI sovellus. Otetaan sitten se Spark kytketään yhteys ohjaimen ja tämän laitteen välillä. Ja sitten käytännössä tähän tulee tämä ohjaimeen tämä puhelin kiinni ja sitten käytössä näkyy siinä, mitä tuo kuva niin näkyy tähän näin. Nyt pistetään sitä seuraavaksi tämmöisen lentokuntoon. Vaiheitahan tässä on monia. Yksi on se, eli tästä painetaan kaksi kertaa. Tulee virta tähän. Toinen on laitetaan tähän ohjaimeen virtaan. Painetaan myös kaksi kertaa, toista kertaa pidempään. Tässä on punainen valo, syttyy vihreäksi, kun nämä rupeaa keskustelemaan keskenään. Sitten täältä avataan se sovellus. Se oli tässä auki tuossa. Otetaan tämä Spark, näitä Mavicia ja Phantomia ja
mitä kaikkea on olemassa. Tää on tää Spark-malli. Tuossa lukee disconnected vielä. Katsotaan vanhasta muistista meneekö oikein. Tuossa tosiaan palaa vihreä valo tässä. Aha, täällä lukee enter device, se ei ainakaan automaattisesti sitä enää muista. Katsotaan, miten nyt sitten käy, pitääkö laittaa nyt jo, pitää kirjautua. Sitäpäs vähäksi aikaa. Tuossa äsken huomasin, kun katsoin mitä näitä nauhoituksia olin tehnyt, niin oli mennyt puhelin pois päältä. Eli aika moni sepustus jäi tallentumatta. Siinä kävin läpi sitä, että miten käytännössä kuvaillaan, kun jäin. Viimeisin video oli siinä, että yritin saada nämä niinku keskenään toimimaan. Onnistuin siitä ja tosiaan täällä on se wifi, joka niinku puhelimen ja tämän laitteen välillä toimii. Mahdollistaa sen, että se kuva mitä niinku käytännössä näkyy tuossa dronen kamerassa, niin välittyy sitten tähän puhelimeen. Eli lennon aikana pystyy näkemään, missä lentää ja minkälaista kuvaa drone sitten kuvaa. Tässä on tosiaan se GPS-paikan, niin tässä näkyy karttana näkyy sitten tuossa ohjaimen näytöllä muun muassa, että missä päin drone lentää. Se pitäisi koko ajan olla niin kuin näköetäisyydellä. Näissä on näitä rajoitteita, että 120 metriä korkeammalle ei saa lentää. Ja siinä oli myös, että kuinka pitkälle saisi lentää. Mä en nyt tarkkaan sitä muista, mutta olen suorittanut kuitenkin sen tämmöisen tutkinnon. Oliko se tieto- ja liikenneviraston sivujen kautta. Voi vaikka tuohonkin laittaa semmoisen kuvaan, että on tutkinto suoritettu vuodeksi vaikka 8 kerrallaan. Olen sen aina hankkinut. Maksaa jonkin verran, mutta suosituksena ei ilmeisesti vielä lakisääteinen ainakaan. Aha, mikäs täällä on? Pistetään toi pois päältä, niin mutta tosiaan tämmönenkin on nykyään suositus ja tosiaan nämä drone-jutut on ollut muutenkin aika paljon TV:ssä viime aikoina, kun Venäjä ilmeisesti droneen avulla vähän vakoilee, että Suomea ja Norjassa muun muassa tämmöisiä niin strategisesti tärkeitä kohteita. Muuten on sitten droneet ihan Ukrainan sodassakin näistä juttua, että näillä on esimerkiksi nämä on pystytty paikantamaan se, että jos niin kuin tykkitulta ammutaan, että meneekö kohdilleen se tykkituli, tai sitten, että toinen mikä tuli mieleen, että voidaan niin kuin lentää ja katsella, että missä vihollinen liikkuu, että sitten myöhemmin se tykkituli voidaan kohdentaa sinne, ja tämä on kyllä aika lailla muuttanut ehkä tätä sodan käyntiä, ja ehkä tämmöisellä perusharrastelijamallilla ei nyt hirveästi ainakaan, missä on 5-10 minuutin akun kesto, niin ei ehkä hirveästi semmoisen käyttöön ole. Mutta dronella onko sitten hyvä vai huono asia, että tämmöisiä on nykyään olemassa, niin se jättää sitten katsojien päätettäväksi. Tätä voidaan myös, perustella, että tässä on paljon apua, muun muassa poliisit käyttää. Etsii kadonneita, jos tässä on lämpökamera tuossa, niin esimerkiksi metsästä löytyy sitten aika silleen niin helpostikin, tai siis hyvin löytyy esimerkiksi tuommoinen ihminen, joka on hävinnyt, joku vaikka marjanpoimija. Muun muassa tämmöisillä käytöillä dronea niin kuin voidaan perustella, voidaan jotakin mittauksia vissiinkin tehdä, arvioida jotakin tosiaan ilmasta käsiin, mikä olisi hyvinkin hankalaa sillä, tai raskasta ja hitaampaa, niin se, että liikkuisi tuolla maastossa. Eli maan mittauslaitos varmaan sellaista, joka muun muassa käyttää näitä droneja, mutta ihan perusharrastajalla näillä liittyy kuvaamiseen ja niin myös itselläkin. Ja ei nyt ole viime aikoina kovin kovalla käytöllä ollut, mutta videoita on paljon kuitenkin. Ja tosiaan vielä lyhyt esittely, eli tässä on tosiaan tämä kamera. Se on tosiaan tässä dronen päässä, se kääntyy. En tiedä näkyykö, en nyt sitä käytän. Se kääntyy alas ja ylös. Se on joku DPI, eli tarkkuus. Ei 4K, vaan 1050 vai 1080.
ihan riittävä kuitenkin tämmöiseen harrastelijakäyttöön. Ja jos nyt telkkarista tai ei telkkarista vaan puhelimen näytöltä tai jostakin läppärinäytöltä katsoo, niin ihan riittävän tarkkaa kuvaa ottaa. Tässä on noita sensoreita eteenpäin, eli se tunnistaa edessä olevan kohteen. Sitten on myös täällä pohjalla on sensori, eli alaspäin se tietää, että milloin maa lähestyy, ja käytössä sen mukaan sitten osaa muun muassa palata takaisinkin siihen lähtöpisteeseen, mutta niin kuin osaa laskeutua oikealle kohdalle. Taaksepäin tässä ei ole niin kuin jostakin paremmista malleissa, sanomattakaan siitä, että niin kuin sivuilla olisi näitä sensoreita. Ja tämä tosiaan liittyy siihen, että esimerkiksi pystyy lentämään paikassa, missä on puustoa tai muuta, kun tässä on tämä Active Track-toiminta tässäkin Spark-mallissa, eli että pystyisi seuraamaan kohdetta, vaikka pyörällä ajaa tai kävelee metsässä, niin tämä tulisi perässä, ja jos nyt vähän on jotakin puuta tai jotakin, niin osaisi kiertää niitä. Active Track on tämmöinen yksi ihan mielenkiintoinen toiminto tässäkin olemassa. Sitten tämmöisiä kuvausniksiä kautta kikkoja, mitä tänään voisin yrittää tehdä näillä muutamalla akulla, mitä on ja mitä kuvausaikaa on jäljellä. Tässä on automaattisiakin kuvausmahdollisuuksia, eli tämä ottaa semmoistakin, että jos mä otan ne päälle, niin se yksi on, että se kuvaa minuun päin ja lähtee tästä poispäin, tekee siitä semmoisen vajaan 10 sekunnin klipin. Yksi on sitten se, että se kuvaa minua ja nousee ylöspäin, ja eli niin korkealle kuin vissiin saa lentää ja tekee siitä yhden videon. Yksi on sitten se, että se kiertää kohdetta, olisiko yhden täyden ympyrän, siitä tekee videon. Sitten oli toinen semmoinen, että se on aika vähän lähempänä ja se menee niin kuin kauemmaksi koko aika, pikkasen niin kuin sitä kohdetta kuvaa. Niin tämmöisiä ominaisuuksia. Sitten tulee niin kuin elokuvamaisia ja hienoja. Ja niitäkin tosiaan tässä mallissa on, vaikka tämä on varmaan 2017 tullut jo markkinoille ja paljon uudempia. Uudempiakin on myynnissä. Se ihan peruskäyttöön liittyviä asioita, eli kun lähtee lentoon, niin se GPS paikantaa. Lähdetään lentämään ja se nousee ilmaan ja sitten pistetään täällä tosiaan kamera kuvaamaan mielellään koko aika niin sitä materiaalia, eli videoita sitten kertyy. Ja sitten se palaa takaisinkin periaatteessa, kun se huomaa, että akku on riittävän huono, eli se palaa siihen lähtöpisteeseen. Ja yleensä tykkään kyllä itse sen näillä ohjaimilla sitten kuitenkin palauttaa. Ja riittävän ajoissa siihen lähtöpisteeseen, että se itse asiassa pyrkii aina siihen lähtöpisteeseen palaamaan. Semmoinen asetus mun mielestä tässä on niin kuin pohjilla. Ja näköetäisyydellä pitäisi koko aika olla, eli tietää, missä tosiaan drone menee ja kuvaa. Ja tosiaan wifin välityksellä se lähettää sen kuvan myös puhelimeen. Tässä on tämmöinen vanha kuva, mutta tai mikä tässä nyt sisällä niin kuin näkyy. Ja tälläkin pystyy aika paljon arvioimaan, että missä päin se on, tai tämä drone, tai että minkälaista kuvaa materiaalia ehkä on tulossa. Sen voi sanoa, että se materiaali, siitä, niin se hyvän pätkän löytäminen, niin siinä sitä aikaa menee. Ja hyvän videon valmistuminen niin on todella aikaa vievää. Ainakin itsellä ja ehkä joillakin toisilla tulee niin kuin apteekin hyllyltä ne klipit ja liitetään yhteen. Niin hyvä ja valmis video, mutta itsellä kyllä niissä menee aikaa. Muita toimintoja, mitä tässä ohjaimessa on, eli näillä tikuilla ohjellaan. Täällä on tämä gimbaali, eli sillä gimbaali on tämä kamera, sitä siirretään ylös alas. Sitten tuossa on videokuvausnäppäin, tuossa on kamerakuvausnäppäin. Ja nyt ihan muista, mikä tuo oli, mutta sitten täällä on sports mode, eli tuon kun laitan, niin se lentää kovempaa vauhtia, en muista 60 kilsaa tunnissa tai jotakin, mutta se kuva on todella nykyvä, eli sitä ei sitten kuvausvaihto tilanteessa kannattaa sportmodeja käyttää. Ja
tuosta virta päälle ja tuokin pitää vielä tarkistaa, mutta puhelin tulee kiinni tähän. No, näkyykö, mutta kuitenkin tänne näin ja sitten se on se drone niin sanotusti kuvaus valmiina. Tällaista puhetta tässä vaiheessa. Mennään tuonne ulkotiloihin sitten seuraavaksi. Joo, ulos on päästy kotoa. Kävelen tuonne Jyväsjärven rantaa. Kuvaan siellä sitten tuolla dronella jonkunnäköisen videon ja koitan saada semmoisen yhtenäisen setin aikaiseksi tästä päivästä ja tästä drone-kuvailusta. Yritän tätä mikrofonia taas käyttää. Katsotaan, olisiko yhtään parempi äänenlaatu kuin eilen kotona sisätiloissa tein sisätreeneristä sen videon. Täällä kalliota tässä kohti on tosi hieno maisema tonne järvelle päin. Tässäkin voisi dronea lennättää ja itse asiassa on lennättänytkin aikaisemmin. Voi linkin laittaa tuohon. Ei aurinko paista, mutta ihan hieno ilma muutenkin. Pikkasen hengästyttää. On se korona varmaan sinne keuhkoihin mennyt ja siellähän se vissiin vähän sääntöisesti jyllääkin, vaikka noin flunssa tuntuisi muuten olevan. Tässä vähän pyörin ja jatkan matkaa sitten. On kone tulossa alas. Tein näitä tämmöisiä automaattisia kuvausjuttuja yllättävän nopeasti. Ei ole 10 minuuttiakaan kulunut akkua, niin olen saanut jo ehkä riittävän materiaalin kuvattua. Sinänsä jännä, kun yleensä hirveellä kiireellä yrittää mahdollisimman paljon kaiken näköistä, niin nämä 3 akkuakaan ei ole riittänyt. Että varmaan se on vähän semmoinen, kun ei ole tätä osaamista niin paljon, niin sitä yrittää säätää ehkä jopa vähän liikaakin, että saisi mahdollisimman paljon kuvattavaa materiaalia ja sitten tosiaan akut loppuu kesken, kun säätää niin sanotusti näiden vehkeiden kanssa. Tässä tällaista kuvailua täältä rannalta ja ehkä sitä kotia voisi sitten seuraavaksi mennä niin näiden vehkeiden kanssa ja tehdään sitten siellä vielä jatkokäsittelyt